moi pitkästä aikaa. Täällä me tauksit niin pitkä, se on 2 viikkoa tai taisi olla koko debut, tai 1 viikko, taisi olla. Mut ei ole hetkeen tullut, pieneen aikaa, että tää on vähän aikaa tullut. Vähän aikaa tullut. 2 viikkoa, tota, ei pitkä varmaan. Niin, tervetuloa asteelle tästä, ja tähän nyt tästä mennyt blogit, ja on aika paljon blogkaa. Ja koska tää on blogi, niin te voit tulla mukana, niin te, miksi te jää läpi aina auki? Se jääkaappi löytyy tästä. Siinä lukee. 29. eli 17. 17. 2 viikon kokonaan voimassa ja sitten ei tän viikon vaan seuraavan viikon sunnuntai, joten voi ihan hyvällä maakunnalla syyttää. Teillä on mun lämpölusi. Täällä sitten mun lämpölukka on puhtunut. Ei nyt ihan jämäli. Ja sitten yksi kaadetaan.
Ei mennyt rikki. Pysy ehjänä kumminkin. Saattaa olla hetken tässä, että mä otin sinne shotin. Saattaa tohon katolla. Kato, tähän otan shottia. Näettekö siihen? Ja näette, kun... shottia. Kun täällä ei mehujakaan edes. Oletteko mä katsotaan, onko tää
Ei tää sit saa tehdä vaan vissi, nyt tää ei oo mitään. Mehuokkaan. Ei kat siinä. Tein tällaiset jääkalapusseet tehtynä hyvin sopivan kokoisia, että ei tule liian pieniä, että ne rikki kestävän aikaa, mutta ei tule liian suuriakaan, että olisi ihan hervottomia, että ne sopivan kokoisia hyvän muotoisia. Vissivedellä, kun ei. Ei ollu sitä. Ihan vaan pelkällä vissivedellä. Ei muuta olisi myös sitruunaa. Katsotaan. Nyt kun mä näin sitruunaa, niin voisi sitä ottaa, jos meillä on sitruunaa sitten. Tuskin. Tietokoneelle nyt ja tällaisella menekillä mennään. Mä lähden täällä vissivedellä jatkamaan olojani ja sitten tällä syömälläni aiteet hukkaa myös. Tuonne hetkeksi aikaa. Sitten tätä tuossa mukkaa. Näin. Täällä on sitten tehtiin. Menet. Tämä menisi tässä. Tää lukikoneet.
tässä. Tää menee tässä. Ja siellä pitää. Tän vien kuntoon. Pesu. Toisaa on tossa. Olisitko sä olla tossa? Ennen kuin olen sen, niin se pysyisi jo. Pidäs toi taas pessuuteen. Mä otin ainakin semmosen paikkaan. Mä oon ollut tämmönen rikki, tämmönen hieno. Puhelin täältä taskusta. Se paikalle on se. Anna! Poika! Anteeksi tuosta röyhkystä. Ja tästä pierusta. Anteeksi, niistä ei ollut tarkoitus, mutta... No, ei voi mitään. Joo. Mä lähden kattelemaan, kuulkaas. Näin. Tässä pahetaan video on kestänyt. Kuusitoista minuuttia kestänyt ja 17 minuuttia kestänyt. Niin. Mä lähden tällaista täällä näin on meillä tällaisella antennilla lähden ja mä lähden katsoa YouTubesta YouTubesta videota lähden kattelee. Yks tämmönen kuulumiset mulle ja sit muuten ja hei joo sit veroita niin kauan paljasta varmaan se puolella mutta siis niinku näin sinne kattelee ja näin. Ei voi ottaa mukaan tähän näkymään kun mä koltan. Ottakaa hetki. Tästä. Sori, mä en tiedä oikein. Sitit on näitäkin. Tähän pistä toista päätä, että mä näen vähän osuutta. Mä en saa hyvä ihme, ei oo mitään. Ahtoista. Näin vaihdetaan. Mä oon muuten hirveä jouluihminen. Tai en tee pahoja, mutta hirveä joulu. Mä oon hirveä innoissani aina joulusta ja kaikkea sellaista. Mihin sit kuka laittoi ne?
Ja siis laittoi ne joulukyttäät ja muut. Se ei mitään valota. Ei oo. Niin sit laittoi mukaan ne muut joulukyttäät ja tällaiset. Mihinkä? Hän. Lähtisi takaisin? Ei. Hyvä jaetta. Missähän ne tuolla sitten on? Missä ne täällä sitten on? Älä tässä on. Tässä on levyjä, ne jos siinä. Laita tänne. Ei, tässä on toi. Tuolla kun tossa, ei siellä olla. Tässä käytetään. Ole, sitä käytetään. No ne katsotaan. Asuntarvikkeita ei ole siinä. Tilalla puoli kesken on sitten ne laitettu. Ei oo. Et todennakaan ei. Mihin ne ois laitettu ne sitten? Se löytyis niin hyvän löydän, niin mihin se laittaa? Jumalainen löytyy, minkä se laittaa? Täytyy kysyä sitten täältä, kun sitä löytyy tänään. Et mihin se laittaa? Mut nyt otetaan täältä, eikö näin? Pistä se toivonkaan. Te voitte tulla kantti sisään jostain. Tuossa. Me täältä. Yksi havunhajuinen tuo ikkunasta. Sydäntä. Tää mukaan jää. Ja te voitte olla tässä, niin melko keskellä laitetaan. Noin. Nyt se olisi melko keskellä. Tarvitsisi toi sytkäri. Joo, pala. Toi jo. Täältä sen päälle tää. Aina toi. Kukkaamiskirja. Hieno. Täältä mä enkä.
Tuon melkein keskellä. Saa olla siinä. Noin, melkein keskellä. Saa olla siinä. Näin, hieno. Noin. Tältä näyttää kokonaan. Mut hei, tällainen on mun video. Tällä erää se on kestänyt nyt tällä hetkellä jo 26 minuuttia, joten nähdään ensi video parissa, mikä se onkaan. Ties mitä, nähdään ensi video parissa. Moi moi.